keskitys on loistava ja Kalle! James Akin tunne, Peipäs Foxta pääsee laukkomaan ja se menee maaliin! Haka siirtyy yksin seurojen kohtaamisesta jo! Keskelle ja nytkö sitten uppoaa myös verkkoon perukkoon. Mutta Boomah osui tuossa äsken, tuli aika korkealla jalalla myöskin Lukas Rangelia kohti. Taisi osua myös palloon, mutta osui kyllä myös pahasti Rangel.
Räkinökin tunden. Hän pudottaa ja Silva. Pallo boksiin ja tästäkö tulee se kavennus siitä kantapäällä.